Olen Ossi Kaihua Rambollilta, toimin kestävän kehityksen päällikkönä talotekniikassa ja puhun tänään vähähiilisestä rakentamisesta tietomallien avulla. Ennen kuin mennään itse aiheeseen, niin haluan näyttää yhden kuvan. Tässä on kuva yhdestä teknisestä tilasta. Nappasin sen tuossa jokunen vuosi sitten. Ja kuva on siinä sen takia, että mä väitän, että kaikki me nähdään siellä eri asioita, riippuen meidän taustasta, kokemuksesta, roolista, ehkä jopa päivästä. Jos mä helpotan tehtävää rajaan, että katsotaan tuota yksittäistä ilmanvaihtokanavaa tuossa keskellä, niin edelleen nähdään eri asioita. Toinen näkee siinä taitettua peltiä, toinen näkee ilmavirtaa, joku näkee kustannuksia, joku näkee hiilijalanjälkeä. Tänään on puhuttu Rava 3 Pro-hankkeesta, jossa hienosti halutaan jäsennellä, mitä tietoa, missä muodossa siitä tuotetaan. Mutta edelleenkään näissäkään listoissa ei ole mukana hiilijalanjälkeä tai kustannuksia. Mä puhun tänään käytännössä asiasta 3 otsikon alla. Vähähiilinen rakentaminen, no miksi sitä tehdään, miten tietomalli liittyy vähähiiliseen rakentamiseen ja sitten loppuun pieni katsaus, miten näin suunnittelijan näkökulmasta homma tulee etenemään. Vähähiilinen rakentaminen. Tässä vaiheessa voisi käyttää pitkänkin ajan luoden synkkää kuvaa nykytilanteesta ja siitä, miksi maailma on menossa pahaan jamaan. En aio kauan käyttää aikaa siihen, mutta näen tarpeelliseksi lyhyesti käydä läpi peruste. Taustalla on tosiaan meidän eksponentiaalinen kasvu monella osa-alueella. Väestön määrässä, energiankulutuksessa, luontokadossa, lajien sukupuutossa, hiilidioksidipitoisuudessa, kaikessa. Homma on lähtenyt liikkeelle teollisesta vallankumouksesta ja täällä mennään tällä hetkellä. Ja mä en väitä, vaan mä tiedän, että tämä kasvu ei voi jatkua yhden planeetan rajoissa samalla tavalla. Se, että menneisyyteen ei voida vaikuttaa, tulevaisuuteen voidaan, niin käytännössä siksi olen täällä tänään, että voitaisiin miettiä, mihin suuntaan ollaan menossa. Asia on helppo typistää ilmastonmuutokseen, mutta haaste on moninaisempi, mutta tänään kun puhutaan vähähiilisestä rakentamisesta, niin keskitytään käytännössä hiilidioksidipäästöihin. Jos halutaan pysyä 1,5 asteen lämpenemisessä ilmastonmuutoksen kanssa, niin voidaan määrittää hiilidioksidibudjetti. Se on noin 400 gigatonnia. Siinä budjetissa tulisi pysyä, jos halutaan rajoittaa lämpeneminen 1,5 asteeseen. Mitä se tarkoittaa? Onko se paljon vai vähän? No, rakentamisen kannalta se on aika vähän. 2060 vuoteen mennessä pelkästään rakennusten rakentaminen, ei edes käyttö, vaan rakentaminen, tulee kuluttaa siitä noin 1/3. Ja tämä 1/3 tulee sillä, että jos me rakennetaan samalla tavalla kuin me ollaan rakennettu tähän asti. Mutta toivon, että me voidaan jotain muutosta aikaan saada. Muutokselle on paljon painetta, niin poliittista kuin muutakin. Ja ei käytetä enempää taustoihin, mä uskon, että kaikki ymmärretään tilanne. Sitten siihen on niin sanottu itse aiheeseen, että miten se tietomalli, sitten miten se tähän linkittyy. PDF:llä on pärjätty paljon. Tänään mainittiin väritetyt IV-kuvat. Aloitin urani itsekin värittelemällä IV-kanavia. Ei ehkä ole se oikea suunta, mihin halutaan mennä tai missä halutaan pysyä. Aloitan tämän tietomalliosuuden klassisesta X-kuvaajasta, miksi nyt sitä sanotaankaan. Sama kuvaaja toimii kustannuksiin, hiilidioksidipäästöihin. Ja haaste on se, että mitä aikaisemmassa vaiheessa me ollaan suunnittelua tai hanketta, niin sitä vähemmän meillä on tietoa ja meidän tieto on epätarkempaa, mutta silloin vaikutusmahdollisuus on suuri.
Jos ihan alussa päätetään olla rakentamatta, niin sitoutuneita päästöjä ei tarvitse miettiä, mutta jos me kuitenkin päätetään rakentamaan, niin jotain täytyy miettiä, jotenkin hommaa täytyy ohjata. Mä näytän esimerkin. Meillä on kehitettiin Rumble Phoenix, joka on nimenomaan tuohon alkuvaiheeseen, kun lähdetään massottelemaan ja mietitään millainen rakennus on ja isoja linjoja rakenneratkaisuista, niin saadaan päästä jollain tavalla tontille siinä, että millaisia päästömääriä on kyseessä, vähän kustannusvaikutusta. Mutta tämäkään ei toki ratkaise sitä loppuvaihetta. Mun mielestä tämä on tosi hyvä alkuvaiheen hahmottelutyökalu, se, että voidaan palaveriloumassa käydä läpi, millainen vaikutus isoilla linjoilla on. Siitä se enempää voidaan Rumble-kollegoiden kanssa kertoa aiheesta enemmän tauoilla tai itse asiassa aftereilla, jos siellä törmätään. Mutta miksi sitoutuneet päästöt on niin tärkeitä nykyään? Miksi niistä nykyään puhutaan? No, rakennukset ovat energiatehokkaita ja energiajärjestelmän ominaispäästöt on tulleet kovasti alaspäin ja tulee entisestään. Ja kun toinen palkki pienenee, niin toisen merkitys toki korostuu. Ja tässä on nyt esimerkki yhdestä opinnäytetyöstä, jossa Rumble toimiston elinkaaren päästöjä laskettiin. Ja sieltä nyt voi katsoa, että itse asiassa se energia onkin yllättävän pieni osuus tuollaisessa energiatehokkaassa uudessa rakennuksessa, ja se missä merkitys tulee sieltä tuotesidonnaisista päästöistä. No sitten ehkä ajatuksen siitä tavallaan, mitä mä toivon ja mitä haluan erityisesti tänään viestiä, on se, että jos me halutaan ohjata sitä hiilijalanjälkeä, päästä siihen vähähiiliseen rakentamiseen, niin mä väitän, että meillä tarvitaan 3 osa-aluetta. Me tarvitaan todellinen tieto siitä, mikä se hiilijalanjälki on, sitoutunut päästö. Jos meillä ei ole tietoa, niin vaikea ohjata. Me tarvitaan todellinen valintamahdollisuus. Tieto täytyy olla oikeassa ajassa, oikeilla henkilöillä, oikeassa ympäristössä, jos halutaan tehdä päätöksiä. Ja sen lisäksi pitää olla jonkinlainen motivaatio. Miksi me valittaisiin se vähähiilisempi vaihtoehto? Yksikin näistä uupuu, niin ei päädytä hyvään lopputulokseen. Tuosta tuotetiedosta tai siitä tiedosta me käytetään aika paljon neliöpohjaisia arvoja tai vakioarvoja. Ja mun mielestä se on vähän heikko suunta, tai haluan, että siitä päästäisiin pikkuhiljaa eteenpäin. Se on ehkä hyvä aloituslähtökohta, mutta siihen ei voida jäädä. Rumble teki tutkimusta siitä, että otettiin siis uudisrakennus ja ilman, että vaihdettiin puhtaasti niin kuin materiaaliratkaisuja, mutta valittiin tuotteita, ehkä valittiin se vähähiilisempi betoni ja muutenkin vähähiilisiä vaihtoehtoja, niin samoilla ratkaisuilla saavutettiin 30% pienempi sitoutunut hiilijalanjälki. Sen takia onkin tärkeää tietomalliin liittyen, että meillä on siis oikea tieto olemassa. Joku vakioluku se ei mun mielestä riitä. Toinen esimerkki samasta aiheesta. Krister meiltä teki opinnäytetyön talotekniikan tai tarkemmin vesi- ja viemärijärjestelmän sitoutuneista päästöistä. Jälleen kerran, kun lasketaan neliöpohjaisilla luvuilla, niin saadaan jotain lukuja. Ja siitä on tällainen jotain suuntaan antava 10–15% talotekniikan päästöistä on vesi- ja viemärijärjestelmälle. No, Krister keräsi mahdollisuuksien mukaan mahdollisimman paljon tietoa siitä, että mikäkin tuote oikeasti, millainen vaikutus sillä on. No 10% talotekniikan päästöistä vastaa aika hyvin tässä esimerkkikohteessa tätä suurimpien
päästöjen esimerkkiä, mutta ihan vaan sama ratkaisu jälleen pienemmillä päästöillä, niin ollaan noin puolessa. Jos puolet päästöistä ei riitä, niin sitten hyvä esimerkki, miten päästään käytännössä lähelle nollaa, on se, että jos me voidaan kierrättää materiaaleja. Vähähiilisen rakentamiseen liittyy ehdottomasti rakentamislain ajatus siitä, että rakennus toimii materiaalipankkina. Mutta jos me ei tiedetä, mitä tuotteita, mitä materiaaleja meillä siellä pankissa on, niin niitä on kovin vaikea käyttää. No lyhyt maininta, oltiin mukana hankkeessa, jossa nimenomaan rakennettiin olemassa olevien suunnitelmien ja mallien perusteella materiaalitietoa olemassa olevasta rakennuksesta. Ja hyvin helposti käy ilmi se, että tietoa luokitellaan, jäsennellään eri tavoin, ja se muodostuu tosi isoksi ongelmaksi, että sen hyötykäyttö on vaikeaa. No, tietoahan meillä siis on. Suunnittelijalla on jonkinlainen tieto, elinkaariasiantuntijalla on jonkinlainen tieto. Jos puhutaan nyt sitten vaikka niistä hiilidioksidipäästöistä, tieto on heillä monesti ehkä vähän erilainen. Sitten kun mennään sinne urakoitsijan puolelle, urakoitsijalla on tietty tieto, ehkä se todellinen, mikä tuote sinne valittiin. Mutta ne on monesti erilaiset. Ja no, sitten päästään siihen taikasanaan eli tietomalliin. Sen voi korvata vaikka sanalla yhteistyö. Mun mielestä koko homman ydin on se, että pystytään tekemään parempaa yhteistyötä eri toimijoiden välillä. Se tieto kulkee. Tietomalli toimii mun mielestä hyvänä, täydellisenä työkaluna ja auttaa sen tiedon kulkemista eri osapuolien välillä, jolloin me saavutetaan esimerkiksi, no on kiinnostavaa nähdä, mikä se toteumamalli sitten uuden rakentamislain tai rakennusvalvonnalle toimitettava toteumamalli on. Mitä siellä sitten on? Onko siellä sitten esimerkiksi se tuotetieto olemassa vai mitä se pitää sisällä? Kiinnostava nähdä. No siihen liittyen itse asiassa palaten tähän kuvaajaan, jos meidän hanke etenee ja yleensä siinä vaiheessa, kun rakentamislupaa haetaan, niin meidän malli on varsin epätarkka. Jos me arkkitehtimallista puhutaan, niin ei välttämättä materiaalitietoja olekaan olemassa. Rakentamislaissa puhutaan myös, että sitoutuneet hiilijalanjäljet tullaan laskemaan siinä. Mutta millä tiedoilla? Jos me mennään siinäkin neliöpohjaisilla tiedoilla, niin mä uskon, että se on vähän ehkä heikko. Tai ehkä positiivisen kautta se on hyvä lähtökohta, mutta siitä täytyy päästä aika pian eteenpäin. Ja sitten loppuun vielä lyhyt ajatus tai suunnittelijan näkemys. No, mä tiivistän tämän niin, että mun mielestä on selkeää, että painotus tulee kasvamaan. Hiilijalanjälkeä tullaan seuraamaan, sitä tullaan mittaamaan ja sitä tullaan painamaan alaspäin mahdollisuuksien mukaan. Hiilijalanjälki, päästöt ja kustannukset mun mielestä kivasti linkittyy toisiinsa. Ne toimii siinä mielessä samalla tavalla, että kaikki osapuolet vaikuttaa kustannuksiin rakentamisessa ja kaikki osapuolet vaikuttaa päästöihin. Jos tietomallilla voidaan ohjata kustannuksia, niin samalla tavalla voidaan ohjata päästöjä. Siinä kohdassa mun mielestä molemmat kirittää toisiaan ja vie eteenpäin tekemistä. Tietomalli toimii välineenä. Se toimii välineenä yhteistyölle. Jälleen kerran, ihan niin kuin kustannuksissa, ei sitä yksittäinen osapuoli hoida. Se, että me ulkoistetaan päästöt yksittäiselle konsultille, niin ei ratkaise ongelmaa. Kuten jos me ulkoistetaan kustannusten ohjaaminen yksittäiselle konsultille, niin ei ole ehkä kauhean hyvä lopputulos. Tiivistän siihen, että mun mielestä tärkeää on, että saadaan oikeita
nimenomaan todellista tietoa oikeaan aikaan, oikeaan paikkaan ja oikeassa muodossa. Ja mä luulen, että te olette sen verran parempia tietomallin asiantuntijoita, että voitte tässä hommassa auttaa ja tukea. Mut kiitos mun puolesta.